Ville, yksi syy varmaan siihen, että sinut on kutsuttu tähän tänään mukaan on se, että olet ollut julkisuudessa keskustelemassa maahanmuuttoasioista ja siihen liittyvistä kysymyksistä. Sanoit helmikuussa Hufvudstadsbladetin haastattelussa, että on kyse vain siitä, että nostetaan esiin asioita, jotka ovat ilmassa. Sen jälkeen ilmoitit, että Kokoomuksen nuorten liitto vastustaa monikulttuurista yhteiskuntaa ja ettei yhteiskunnassa voi olla monta erilaista tapaa ajatella. Uskoisin, että sinä ja minä ajatellaan asioista aika eri tavoin. Onko se sinusta sitten kestämätön tilanne? Ei, siis siinä on nyt irrotettu asiayhteydestään kyllä yksi lause, eli siis se oli tosiaan ruotsinkielinen haastattelu ja ruotsi ei ole mun äidinkieleni, eli siinä kohtaa ikään kuin etsittiin sanoja, mutta se lauseen loppuosa paljasti sen, että mistä oli kyse. Eli siis kyse on siitä, että ensinnäkin jos puhutaan monikulttuurisuudesta, niin täytyy huomata se, että eri ihmiset ymmärtää sillä erilaisia asioita. Silloin jos sillä ymmärretään kansainvälisyyttä, toisten ihmisten kunnioittamista, erilaisten elämäntapojen arvostamista, moninaisuuden ja erilaisten ajattelutapojen hyväksymistä, silloin se on tietenkin positiivinen asia. Mutta semmoisissa yhteyksissä, jossa monikulttuurisuutta viime aikoina useasti on käytetty, esimerkiksi silloin kun Suomen imaami Qadr al-Kehab vaati Suomeen sharia-lakia hyväksyttäväksi monikulttuurisuuden nimissä, tai kun saman vaatimuksen viimeksi esitti kunnanjohtaja Matti Muukkonen, silloin monikulttuurisuus ei ole hyvä asia, koska se tarkoittaa sitä, että me tosiasiassa asetetaan ihmisiä eriarvoiseen asemaan johtuen heidän etnisestä tai kulttuurisesta taustastaan. Ja tämä ei ole enää tasa-arvosta, ja silloin monikulttuurisuudessa siirrytään sellaiselle alueelle, jota mun mielestä ei voi enää hyväksyä. Mutta siis puhut siis siitä, että ei voi olla kahta rinnakkaista lainsäädäntöä, ei voi olla sharia-lakia Suomella. Eihän se ole kulttuurikysymys, sehän on lainsäädäntökysymys. Ei, mutta tässä nähdään tämä tämänhetkinen kulttuurinen keskustelu, että monikulttuurisuutta käytetään argumenttina jopa tämänlaatuisissa kysymyksissä, joissa ihmisiä halutaan asettaa eriarvoiseen asemaan toisiinsa nähden. Sitten toinen asia, kun puhutaan siirtolaisuudesta tai tästä, mihin Ville viittasi monikulttuurisuutena, niin keskeinen, mitä Villekin äsken tuossa teki, on keskeinen tämmöinen tapa käydä tätä keskustelua monesti näillä ihmisillä, että erotetaan siirtolaisuus muusta yhteiskunnasta, mikä on ihan absurdi ajatus. Että siirtolaisuudesta puhutaan irrallisena ilmiönä kaikista muusta, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, vaikka työmarkkinoista tai taloudesta tai koulutuksesta tai jotain muuta. Eli mitään muuta sektoria ei tällä tavalla koskaan yhteiskunnallisessa keskustelussa eroteta. Ja tämän takia koko tämä maahanmuuttokriittinen keskustelu tai keskustelu maahanmuutosta, joka on kärjistynyt, niin käydään ihan vääristä lähtökohdista. Siinä ensinnäkin asetetaan tämmöinen tulevaisuuden uhka lähtökohdaksi koko keskustelulle, ja sen takia kaikki olettamukset, jotka pohjautuu tähän, niin ei mun mielestä ole kauhean valideja, koska ei ole mitään osoitusta, että tämmöinen tilannekaan pätisi. Lähden siitä, että koko kulttuurikeskustelu on täysin turhaa, ja ehkä Villekin osittain siihen viittasi, mutta että lainsäädäntö on sitten eri asia. Mun mielestä malliesimerkki, mihin mä olisin voinut viitata tuota kirjoittaessani, on tämä romanikeskustelu, jota käydään nyt Helsingissä aika paljon, ja siitä on tehty nyt lakialoitettakin kerjäämisen kieltämisestä, ja tämä kerjäämiskieltokeskustelu kumpuaa tietenkin siitä, että näistä romanisiirtolaisista, jotka hankkivat toimeentulonsa epävirallisen talouden alueella keräämällä pulloja ja muuta, niin tästä on toistuvasti kirjoitettu ongelmana. En tiedä minkä takia, varmaan sen takia, että meillä täällä ei ole totuttu kohtaamaan köyhyyttä eikä haluta kohdata köyhyyttä tai hyväksyä sitä. Sen jälkeen kun tästä on kirjoiteltu ongelmana, niin tämmöiset lainsäädäntöhankkeet saa siitä vauhtia. Ja samaan aikaan tässä viitataan toistuvasti järjestäytyneeseen rikollisuuteen, tämmöisen ihan täysin taas tuulesta temmattuisiin väitteisiin, josta tehdään koko ajan poliisiselvityksiä, mutta mistä ei ole mitään näyttöä. Eli taas kerran tämmöinen lähtökohta, että joku on ollut sitä mieltä, että tässä pitäisi olla jotain järjestäytynyttä toimintaa taustalla. No kaikki juuri liiketoimintakin on järjestäytynyttä, mutta niin siltä lähtökohdasta on lähdetty liikkeelle välittämättä siitä, että pitääkö se paikkaansa tai ei, ja sen päälle pohjataan tämmöisiä ratkaisuesityksiä, kuten kerjäämisen kieltäminen. Ville, näytäisi hymyilevän sillä tavalla, että sinun on sanottavaa.
Niin, meidän täytyy miettiä silloin, kun me yhteiskunnallista lainsäädäntöä luodaan, että minkä sortista kehitystä me halutaan tukea sillä lainsäädännöllä, mitä me tehdään. Jos me halutaan tukea sitä, että tuolla istuu köyhiä ihmisiä maassa kerjäämässä ja tuo tänne lapsensa, jotka lapset elää vielä kurissa olosuhteissa, niin se on varmaan vasemmistoliiton linja, mutta itse en ainakaan edusta sitä kantaa, vaan olen ehdottomasti sitä mieltä, että tämä kerjäämisilmiö ei ole hyväksyttävä ilmiö ja meidän pitää käyttää niitä keinoja, mitä meillä on käytettävissä siihen, että me pystytään poistamaan niitä tekijöitä, jotka kerjäläisiä houkuttelee Suomeen ja jotka tekee sen, että heidän on kannattavaa lähteä omasta maastaan pois. Kysehän on siitä, että käytännössä Romanian valtio ulkoistaa ongelman Pohjoismaille ja se ei ole hyväksyttävää. Mun mielestä on suorastaan huvittavaa kuunnella, kun Ville puhuu muista Euroopan maista ja mitä siellä tapahtuu, ja hänellä ei enää vaikuta olevan minkään sortista käsitystä tästä. Äskeinen viittaus siitä, että miten Romania jotenkin ulkoistaa, en tiedä mitä ulkoistaa Pohjoismaille, on aivan käsittämätön siinä valossa, että mihin päin siirtolaisuus Romaniasta kohdistuu. Se ei todellakaan ole Suomi. Täällä on muutama 100 ihmistä Romaniasta. Se on itse asiassa jo absurdi väite. Toinen tämä keskustelu rajojen avaamisesta tai sulkemisesta, niin olettaisin sun olevan paremman perillä asioista ja siitä, miten EU:ssa voi vaikuttaa liikkuvuuteen ja miten siihen ei voi vaikuttaa. Eli EU:n sisällä on kuitenkin olemassa vapaa liikkuvuus ja piste. On, mutta... Ja piste, ja minä puhun nyt loppuun. Ja niin. Sitten päästään siihen seikkaan, että tässä raja ja kontrolli on hyvin olennaisia asioita tässä koko siirtolaisuuskeskustelussa. Ja jos palataan vielä tähän kerjäämiskeskusteluun asiaan ja siitä, että minkälaista politiikkaa halutaan tuottaa, niin se on ihan selvää, että nykyään viranomaisilla on ihan mitkä tahansa mahdollisuudet puuttuu siihen. Ihmisiä ottaa jatkuvasti kiinni siitä, että he istuvat kadun kulmassa. Väitetään tätä häiritseväksi. Tähän on ihan hallinnolliset mahdollisuudet. Poliisilaki mahdollistaa vaikka mitä. Ja tilanne on siis se, että jos tämä tuodaan lainsäädäntöön, tämä kerjäämisen kriminalisointi, niin sillä tuotetaan de facto enemmän rikollisuutta nimenomaan, koska ihmiset asetaan vielä epätoivoisempaan asemaan kuin tällä hetkellä. Ja se, jos joku on huonoa lainsäädäntöä. Tämähän on tietysti loogista. Siis rikollisuushan poistuisi kokonaan, jos poistaisimme kokonaan lait, koska jos ei ole mitään lakeja, mitä rikkoa, niin silloin ei ole rikollisuutta. Että olet aivan oikeassa siitä, että Schengen-maiden alueella on mahdollista liikkua vapaasti, mutta me voimme myöskin Suomen päässä ratkaista sen, millä tavalla me suhtaudumme esimerkiksi kaupungin järjestyssäännön tai yleisen lainsäädännön puitteissa siihen, että hyväksytäänkö katukerjäämistä. Minusta sitä ei tarvitse hyväksyä. Ensinnäkin täytyy erottaa se, että silloin kun puhutaan ihmisistä ja silloin kun puhutaan ilmiöistä. Jos puhutaan ihmisistä, en hyväksy sitä, että ihmisiä asetetaan eriarvoiseen asemaan. Tämä tuli esimerkiksi tässä lainsäädäntökysymyksessä siinä, että millä tavalla me sovellamme tätä monikulttuurisuustermiä. Mutta jos puhutaan ilmiöistä, kuten esimerkiksi maahanmuuttopolitiikka, meidän pitää pystyä keskustelemaan siitä sekä ongelmakohdista että positiivisista asioista, hyvistä käytännöistä, huonoista käytännöistä. Se, että me leimataan tätä puhetta rasistisiksi tai vedotaan siihen, että nyt jos mielestäsi ulkomaalaispolitiikassa minä olen leimannut keskustelua rasistiseksi. Jos mielestäsi ulkomaalaispolitiikassa on jotain vikana, jos se pitäisi mielestäsi toteuttaa toisella tavalla, niin sinulla on jo väistämättä jotakin niitä ihmisiä itseään vastaan. Voidaan kysyä mun tuntemilta somaleilta tai arabeilta, ihan keltä tahansa, tuttavapiiriini kuuluu hyvin etnisesti monenkirjava joukko, ja kysyä, että kohtelenko minä heitä eri tavalla, niin voit saada kyllä aivan varmasti vastauksen, että en missään tapauksessa. Mutta nykyinen maahanmuuttopolitiikka tai ylipäätäänkin eurooppalainen maahanmuuttopolitiikka, sen käytännöt on sellaisia, joista pitää käydä kriittistä keskustelua myöskin, niin kuin kaikista politiikan osasektoreista. Tämä ei ole mikään poikkeuksellinen sektori ollenkaan sen suhteen. Tämä on tietysti se, että mitä haluat monikulttuurisuudella ymmärtää, mutta ei minusta ole mitään ongelmaa siinä, että ihmiset tulee erilaisista taustoista, mutta se, että jos ihmiset ei koe mitään yhteyttä toisiinsa, vaan elää pelkästään omissa etnisissä ryhmissään, niin silloin aletaan... Niin, kokoomus on pitänyt myös hyvin voimakkaasti esille sitä, että he kaikista, jotka tänne tulevat, pitää olla Suomelle jotain hyötyä. Eli jos he eivät kotoudu, niin heistä ole Suomelle hyötyä, se on ongelma, niinkö? Ei se ole mikään ongelma. Se on ihan sinä olet sanonut. Ei se ole mikään ongelma. Siis ongelma on nimenomaisesti sellainen maahanmuuttopolitiikka, jossa ummistetaan silmät eikä mietitä sitä, että millainen yhteiskuntapolitiikka hyödyttää nimenomaisesti Suomea. Hyvä. Ei ummisteta silmiä. Dan, nopeasti vielä jotain, sitten meidän valitettavasti lopetettava ja mentävä eteenpäin. Ummistetaan silmiä, niin se on taas kerran väite, että mä en tiedä missä löytyy niitä ihmisiä, jotka näin tekisivät. Tää on jälleen yksi tämmönen tähän aihealueeseen liittyvään käytävästä keskustelulla liittyvä karikatyyri.
Toisekseen, mitä mä olin sanomassa äsken, mikä Villen puheessa pisti vähän silmään, oli se, että hän puhui joukosta ihmisiä ja meidän käyttäytymisestä jotenkin luonnollisena ilmiönä. Mun mielestä yhteiskuntaan ja yhteiskunnallista toimintaa ei tule pohjata käsityksiin siitä, mikä on luonnollista ja mikä ei, vaan yhteiskunnallinen toiminta rakentuu tässä ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa ja se ei ollut mitenkään luontoon liittyvä asia. Hyvä. Minä haluan, että maahanmuuttokeskustelua käydään siitä lähtökohdasta, että kaikilla ihmisillä, jotka tänne tulevat, jotka täällä ovat käyneet, jotka ovat ehkä myöhemmin tulossa tänne tai lähdössä täältä pois, on samat oikeudet. Monikulttuurisuus puimita sikseen. Jos se on mokuttamista, niin sitten minä haluan puhua oikeuksista ja okuttaa. Kiitoksia. Keskustelu jatkuu.